kuten mun edellisessä videossa huonestovideo, joka tuli kans tänään. Ja tänään tulee kans uusi video, kuoreennestelyvideo. Ja siis näistä, mä en tiedä miten näissä on, mä en tiedä, mutta niin. Niin suurin osa on näistä tehty itse. Joitain mä oon saanut, joitain mä oon tehnyt, joita mä oon tilannut. Mutta niin, mä aloitan mun tehtyistä kuorista. Viimeksi mitkä kuoret mä tein tällaiset, siis mulla on Samsung Galaxy Trendy Plussa, joka on ihan surkea, koska mulla se on rikki. Se on se, siinä on kosketushäiriö. Niin nämä on tällaiset sateenkaariväriset. Ja jos lukee I love you, ei aina näy tuolta, mutta niin. Nämä on tälleen pahvista tehty, nämä on ekat tällaiset hyvät kuoret. Sitten ne. Täällä on tälleen, tää on sen takia tämän näköinen tästä, koska täällä on sitten tällainen lokero, johon saa vaikka rahaa tai linkkukortin tai miten ikinään. Sitten nyt mä kerron miten nää saa kiinni. Mä en tiedä onko mä sitä kertonut, mutta en mä sitä edes kertonut. Niin täällä laitetaan niinku teippiä silleen, että se ei tule näihin. Sitten puhelin pitää asettaa siihen, silleen mulla ei puhelin tässä tällä hetkellä. Ja sitten jos sen haluaa laittaa niinku kiinni sen kannen siitä, niin sitten pitää laittaa niinku tähän lärpäkkäiseen teippiä tähän ja laittaa sitten näin, niin se menee kiinni. Tossa on ekat kuoret. Tokat on, näitä mä oon käyttänyt aika paljon. Sen huomaa kun tästä lähtee vähän tätä. Mä voisin tehdä joku perseelle, mitä mä teen näin kuoret. Toista on tällaiset keltaoranssit. Tosi hyvät, mutta en oo käyttänyt. Tosi hyvät silleen, mä tykkään tosta väristä. Sitten on tällaiset siniset. Tää on vaan sellainen koristekuori, eli tää ei niinku tuu muuta kuin siihen vaan näin. Siinä ei muuta. Sitten on tästä mun siskon tekemät mulla. Mä tein tietenkin tän, mutta mun sisko teki sen näin ja mitä tää sisällä onkaan. Mä en osaa. Tässä on lukee Come little children come with me. Sitten tossa on tällainen. Ja jos mä en lukenut oikein, niin anyway. Sitten tää lukee permanenttidussilla älä unohda mua. Mua. Sitten Best Friends korukuoret. Näissä on tällainen, kaikki kysyy, että miksi siinä on tällainen sydän, miksi ne ei silleen erkane, koska ne on niinku silleen tarkoittaa, kun on niitä Best Friends koruja, niin ne on niinku sellaiset kuoret. Sitten on tällaiset vihreät, nämä oli mun ekat tällaiset kuoret, mitkä mä itse tein. Oikeesti tosi hyvät, nämä on hyviä. Sitten on toista I love you, tää on teippiä I love you kuoret, mutta siitä ei näy kunnolla. Sitten kun mä oon saanut tällaisia renksuja, niin mä oon tehnyt niistäkin kuoret. Ensin on tästä punainen, sitten sinisiä renksuja, sitten ne on hauskoja tällaisia, kun joskus voi tehdä tälleen, sitten joskus ne napsahtaa silleen hauskasti. Sitten on toiset sellaiset. Ja nää on tällaiset valkoiset, jossa menee tosi viiveä. Ja sitten on liiloja renksuja. Nää on paremmat, näistä mä tykkään enemmän. Sitten nää mun oikeisiin paljon. Oli nekin oikeita. Mut joo.
Mä voisin näyttää mun ekat kuoret tokat. Mennään järjestyksessä. Ja mä sit kerron mistä nää on. Nuo mä oon tehnyt ite niin niitä mä kerron. Mulla on tällaiset mustat kuoret. Huonot. En tykkää itse koska mä oon lähtenyt irti. Ja siis aluksi nää oli tosi hyvät, mutta sitten nää alkoi lohkeilee. Sitten nää oli huonot, sitten lähti irti. Nää on ostettu Prismasta. 10 makso. Aika kalliit. Koska näin, no ei se silleen ole kallis, mutta silti. Ja näin huonot. Seuraavat mä sain mun tädin lapselta. Nää on tästä Charm and Sparkle. Charm and Sparkle. Tällaiset, nää on ihan hyvät, mutta kun mä sain nää, niin nähti olla mulla vähän, tai mä olin saanut nää silleen, että oli lähtenyt tästä irti. Mä käytän näitä nykyään vaan jos tälleen. Sitten näihin voi, nää on hyvin siinä, että nää voi niinku laittaa vaan johonkin. Tälleen kantaa jossain laukussa. Laitti tänne rahaa, tää toimii niinku lompakkona ja sitten on kortit. Niin. Sitten yleensä mä pidän niitä vaan niinku tälleen, että niissä ei oo niitä. Nää mustat kortit ei kunnolla erotu. Seuraavat on tällaiset kuoreet. Nääkin on lohkeillut. Nää on tilattu eBaystä. 32 €. Tässä on tähän kissa ja kala ja ne pussaa. Tää oli siis, mä rakastuin näihin kuoriin silloin kun mä näin nää. Tää on ihanat. Mut sitten niin tuli tällaiset. Nää on silikonikuoret. Mä oon pinkit, koska mä oisin halunnut muuten siniset tai mustat, mutta ei ollut. Siniset olisi ollut tosi hienot. Ne olisi ollut vähän hienommat. Mä tykkään kyllä näistäkin ihan. Tää on tästä kohtaa läpinäkyvä. Menee tänne ylös. Sitten tulee tällainen tässä. Tää niinku on tällaista hauskaa ääntä pitävää. Sitten siihen joskus tulee sellaisia jälkiä, kun raaputtaa sitä. Sen huomaa takapäin. Ei näy teille. Ja sitten nää silikoonikuoria voi tälleen taitella. Eikä ne mene miksikään. Muodostuisi käteen. Noin. Ja mä haluan säästää nää hienommat vikaksi. Mulla on 2 hienompia vikaksi. Toista on kans sellaiset mustat kuoret. Niin, nää maksoo 2 €. Ei, 80 senttiä eBayssä. Nää on tästä mustat. Melko ehjät. Vähän röpsyt menee tosta rikki. Mä voisinkin näin. Tällaista se tekee aina joskus. Niin on tosta lohennut. Ei näy koska mustat tosta ja tuolta. Ne on hyvät siinä mielessä, että siinä pystyy peilaamaan joskus. Joo, nyt näkyy kun täältä paistaa valo. Ai. Niin, ne nyt nostuu silmiin kun mä oon lamppu. Ja nää kuoret, nää ei oo lohjennut yhtään. Mut vaikka nää ois lohjennut, mä silti tykkäsin näistä. Sillä nämä on täällä. Minionkuoret! Ja siis nämä maksoi 4-5 €. Ja nekin on eBaystä. Nää on eBaystä tällaiset minionkuoret. Sinne meni. Nää on samaa materiaalia. Ja
Nämä maksoi 2 €, sen mä muistan tarkkaan. Ja siis nämä on ihanat, vaikka nämä olisikin vähän lohja, niin nämä on tästä siistit. Mutta niin. Tässä taisi olla tää mun video. Mutta niin. Älkää välttäkö hiplaan hiuksia, koska jotkut ei pysy mun sivulla. Niin. Tosiaan tässä oli tää video. Ja jos haluat, mä teen joskus lisää, jos mä saan oman puhelimen. Ja siihen tulee tarpeeksi kuoria, tai sitten mä teen itse. Koska ne on helppo tehdä itse. Ja mä en varmaan laita tätä YouTubeen, koska mä haluaisin tehdä sellaisen videon, missä mä teen itse, näytän itse, miten kuuria tehdään. Nyt tää ei mahdu tänne. Menihän se. Mutta tää on nyt kestänyt yli 10 minuuttia varmasti. Kyllä on. Minun pitää lähteä tästä laittamaan astioita koneeseen, joten mä en tiedä kuuletteko tuo kuvellu napsua, mutta joten sanotaan moikkelis moi!